Mulla itsellä äh, oli viime kesänä 5 äh, viisi- ja äh, ammutut lapset potilaana, jotka oli niin kun, joutu, joutu, niin kun, ristitulen kohteeksi. Äh, sitä en, pari kuukautta sitä ennen oli 12-vuotias tyttö ulkoiluttamassa koira ja kuoli drive by shootingin seurauksena. Että niin kun, mä olen yhdessä podcastissa sanonut aikaisemminkin, että noin periaatteessa, noin periaatteessa niin kun, mua ei kiinnosta, jos niin rikolliset ampuu toisia. Että se, se, kuuluu heidän elämään. Että niillä on, rikollisilla on bifejä jotain taisteluja, ne ampuu toisia. Mutta sit mennään jonkun todella pelottavan niin kuin rajan yli, kun alkaa niin kuin Ruotsissa tai siis missä tahansa, niin, niin kuin sivulliset ja lapsetkin saamaan niin kuin osumia ja kuolee. Ei vaan, että loukkaantuu, mutta kun tulee kuolonuhreakin, jos olet koiran ja kuolet, niin <laughs> ei se ole ok.